Joo, eli Mäenpään Mikko ja tuossa Tapparan F06 joukkueessa valmentelemassa. Tietysti alun perin pelitausta oli Januariin asti ja sitten ennen kuin pelaamista lopettelin, niin ensimmäistä kertaa menin valmentaan maalivahteja. Silloin 91 syntyneitä ja siinä meni kausi pari niiden kanssa. Sitten oli muutama vuosi taukoa ja oma poika alkoi pelaamaan, niin silloin sitten Tapparan puolelta pyydettiin mukaan valmentaa ja nyt viidettä kautta tämän saman 06 ikäluokan kanssa ollaan menossa. Painakaa alas. Yksi on se, että on ihan mukava vastapaino kaikille työlle ja muulle, kun tänne tulee, niin ei sit mieti niitä arkisia asioita omalta kannalta. Ja sitten toinen on se, että on hieno nähdä tuossa, kun saa monta vuotta olla pienestä pitäen noiden kanssa, kuinka ne kehittyy ja kasvaa. Että osalla on eri tavoitteet tietysti pojista siinä. Osa haluaa varmasti mennä pitkällekin pelaamisen kanssa ja osalle on vaan sellaista hauskaa yhdessäoloa. Joo, lätkän pelaaja. Yritetään, että päästään NHL. Osa on tietämättä lahjakkaampia kuin toiset, mutta toiset on taas ehkä kovempia tekee töitä sen homman eteen. Että mahdotonta sitä on vielä tässä vaiheessa sanoa. Vaatii myös kovaa työtä sen lahjakkuuden lisäksi, että voi tulla niinkin hyväksi pelaajaksi kuin mitä noi maailmanmestari on ollut. Eikä heilläkään työ tietysti vielä valmis, on nuoria miehiä paljon hommia tehtävinä. Mutta se, mikä itsellä ainakin näistä uusista nuorten maailmanmestareista tuli, että kuinka komeasti ne hoiti kaiken tuon jään ulkopuolella. Elikkä käyttäytyi fiksusti ja ei tullut mitään näitä saunakohuja, mitä on monesti tullut edellisiltä ikäluokilta. Hienosti hoiti kyllä pojat, että esimerkillisiä. Kyllä sit, kun ne tuossa nyt on kattonut kentällä höntsäilee, niin kyllä siellä Lainetta ja Puljujärveä ja pojat huutaa, kun ne kiekon kanssa menee. Valmiina. Vaikka niin kun yritetään tarjota mahdollisuudet, voi harrastaa useita lajeja, niin kyllä aika lailla isolla osalla meidän pojista jääkiekko on se ykköslaji ja sitten jotain muuta harrastetaan siinä sivussa. Että ei missään nimessä vaadita sitä, mutta kyllä pojat jonkinasteisia valintoja ikävä kyllä jo varmaan joutuu tekemään, vaikka ehkä vielä ei olisi ihan pakollista tässä iässä tehdä. Kyllä aika isolla osalla ainakin vanhemmista on se junioreista jonkinnäköinen tausta tai sitten vähintään se, että ovat niin sanotusti jääkiekkoihmisiä, että seuraa ja muuta. Että väittäisin, että iso osa on kyllä sen taustasia. Nämä on sen verran nuoria poikia vielä, että varmaan ne kovimmat paineet tulee vanhemmilta kotona, että ei valmennuksen eikä seuran puolelta ole semmoista, että kunhan pojilla on hauskaa ja tehdään oikeita asioita sen mukaan, että voidaan antaa heille mahdollisuus kehittyä joskus hyviksi pelaajiksi, koska et sä voi vielä kertoa, että kuka näistä on se tulevaisuuden tähti.